kuitenkin. Mun tervetuloa nyt tähän yhdessä pohtimaan tämmöistä jatkuvan oppimisen yhteistyöympäristöä Pohjois-Karjalassa ja laajemminkin. Mä olen RiseLab-eteläinen, jos joku ei ole minua vielä koskaan missään onnistunut tapaamaan. ELY-keskuksen työllisyysyrittäjyys- ja osaaminen yksiköstä, jossa mä työskentelen yksikön päällikkönä. Tämä jatkuva oppiminen on ollut viimeiset pari vuotta työn tämmöistä keskeistä ydintä ja sen takia on niin kuin todella kiva. Sinä aikana olen työskennellyt monien teidän kanssa tähän jatkuvaan oppimiseen liittyen ja sen takia on tosi kiva, että me ollaan myös saatu järjestettyä tämä webinaari tähän aamupäivään. Meillä on meneillään tällä hetkellä tämmöinen jatkuvan oppimisen teemavuosi Pohjois-Karjalassa ja tämä on oikeastaan ensimmäinen tämmöinen ehkä niin kuin näkyvin toimenpide, mitä on nytten pistetty pystyyn, mutta me ollaan jo oikeastaan viime vuoden puolelta, mutta konkreettisemmin tämän vuoden puolella, niin jakannuttu tämmöisiin teemaryhmiin, missä me halutaan edistää sitten tämmöistä toimijayhteistyöstä jatkuvaa oppimista Pohjois-Karjalassa. Ja jos et ole mukana ja nämä asiat kiinnostaa, niin olet tietenkin tervetullut sinne niin teemaryhmien työskentelyyn. Yksi niistä teemaryhmistä on tämmöisen niin kuin pohjois-karjalaisen mallin vahvistaminen jatkuvaan oppimiseen liittyen, eli juuri tämä, miten me tehdään ja millä tavalla me toimitaan yhdessä ja minkälaisia yhteisiä tavoitteita tai visioita meillä voisi olla ja mitä me tehdään sen eteen. Oikeastaan semmoinen, täällä on nyt parikymmentä, mutta kun olemme kuitenkin menossa, niin tehdään semmoinen juttu, että ne, jotka nyt haluavat aukaista kameransa, niin kuin minä sanon HEP, niin aukaskaa kamera, eli tavallaan se, että kaikki näkee vilahdukselta, että ketä täällä on mukana, ja laittakaa tuonne chattiin oma nimenne ja mistä organisaatiosta olette. Ja jos haluatte lyhyesti jotain mainita omasta suhteesta esimerkiksi tähän jatkuvaan oppimiseen tai minkä takia tämä webinaari kiinnostaa, niin sen voitte tehdä. Ja tietenkin, jos rupeaa tuntua, että et ole aikaisemmin ollut tässä jatkuvan oppimisen teemavuoden työskentelyssä ja rupeaa tuntua tässä aamupäivän mittaan, että tämä asia kiinnostaa, niin esimerkiksi sinne chattiin voit laittaa yhteystiedot, niin otetaan yhteyttä. Tai sitten voit olla vaikka minuun tai Nupposen Mariin maakuntaliitossa yhteydessä ja ilmoitella itsestäsi. Tervetuloa vielä ja oikeastaan voidaan sitten vähitellen aloitella päivän ohjelmaa. Meillä on Jarno Hakanen Jotpasta, eli jatkuvan oppimisen ja työllisyyden palvelukeskuksesta lupautunut alustamaan ja viemään meitä tähän teemaan. Ja on myös, Jarno on saanut myös etukäteen tiedoksi ne teidän kysymykset, mitä olette laittanut ja myös muuta sitä ennakkotehtävämateriaalia ja varmaan niihin viittaa. Ja Mari on tuossa sitten näkyvillä, eli jos teillä sille chattiin kirjoitatte jotain kysymyksiä tai muuta, niin Mari seuraa sitä ja sitten kertoo teille tuo niitä esille niitä kysymyksiä. Ja sitten mukana on lisäksi täällä valmisteluporukassa niin Nupposen Mari maakuntaliitosta. Ja hän on äänessä sitten tuolla enemmän loppupuolella webinaaria, niin kuin myös Arosaran Tuukka ELY-keskuksesta. Nyt mä sanon HEP ja voitte laittaa halutessanne kameran esille, niin saadaan näkyville, että ketä kaikkia meitä täällä ihmisten kasvokuvia ja laittakaa sitten sinne chattiin myös. Ja hyvää torstai-aamua itse kullekin. Laittakaa chattiin tosissaan nimi ja mistä olette tulleet tähän webinaariin. Kiitos ja sitten päästään Jarno ääneen. Kiitoksia Raisa. Laitetaan aloitetaan pingolla, eli jaetaan PowerPointia tuolta ja
Mulla on semmoinen punainen kehys tuossa, niin ilmeisesti näkyy ja vielä kuuluukin, mutta huomenet vaan kaikille ja kiva, kun Raisa kutsuit paikalle Jarno Hakan ja jatkuvan oppimisen työllisyyden palvelukeskuksesta kehittämispäällikkönä nyt ollut tammikuun puolesta välistä ja tulin vähän kertomaan, missä meillä Jotpassa mennään. Omasta taustasta oikeastaan siten, että meillä on toimisto tuolla Hakaniemen rannassa. Itse olen fyysisesti Nokialla ja ensimmäistä 19 vuotta elämästä tuli asettua Ylävaltimolla, niin sillä lailla mielenkiintoinen päästä tänne Pohjois-Karjalan suuntaan välillä matkaa. Kymmenisen vuotta on työskennellyt tuolla pienissä ja pirun pienissä yrityksissä erilaisissa vetovastuissa ja nelisen vuotta niin Tampereen kaupungilla osaavan työvoiman saatavuutta ihmettelemässä nimenomaan tuossa yritysrajapinnassa ja sieltä sitten Jotpaan kohti. Mutta käväsin tässä muutaman dian läpi ja tosiaan niitä etukäteiskysymyksiä. Varmana on ympäripyöräyttä ja jargonia, mutta koitin tänne tuoda kyllä niin kuin, asioita, mistä meillä alkaa selkeys olla. Raisa ja Pälvi on varmaan nähnyt tämän dian miljoona kertaa, mutta vielä kiteytettynä, niin meillä on painopiste niin rahoittaa lyhyviä koulutuksia pääasiassa työssä oleville ja vielä työn ohessa toteutettavaksi. Ja me siis rahoitetaan osaamispalveluiden tuottajia, ei yksittäisiä yrityksiä, vaan koska niihin on esimerkiksi ELY-keskuksella valmiit tuotteet, ja meillä on työkaluina niin kuin valtioavustukset tai sitten ihan kilpailutuksen kautta hankinta. Kun yksittäisen yrityksen perehdytys tai muuta henkilöstökoulutusta emme siis järjestä, niin silloin tarkoittaa, että me pyritään esimerkiksi alue- tai toimialakohtaisesti sitä työssä olevan väestön osaamistasoa nostamaan. Rahoitettavat teemat ja sisällöt perustuu meidän ennakointitoimintoon tai osaamiskatveisiin, mitä on tunnistettu joko alueellisesti tai sitten tietyissä muissa palvelupoluissa. Kaikki koulutukset on lähtökohtaisesti oppijalle maksuttomia ja me tavoitellaan tietysti kohderyhmiksi niitä, jotka muutenkin tai jotka ylipäätään osallistuvat vain vähän tämmöisiin osaamisen kehittämisen palveluihin. Ei haluta, että se koulutus kasaantuu entisestä. Toinen bulletti tuossa tai boldattu bulletti, niin nimenomaan halutaan rahoittaa semmoisia katveita, jotka täydentää muuta julkisesti tuettua koulutusta, ja meillä on oikeastaan aika salliva tuo rahoitus, niin me halutaan tehdä semmoista, mitä muut ei pysty tai kannata tehdä. Totta kai halutaan, että löydettäisiin muutamia semmoisia uudenlaisia malleja, mitkä kannattaisi ja voitaisiin ottaa sitten ikään kuin perustoiminnaksi käyttöön eri organisaatioissa, ja kukaanpa ties, joskus tulevaisuudessa jopa niin kuin markkinoillekin niin kaupallista. Alimmaisena tuossa on tuo iso tehtävä, eli tietoneuvonta, ohjauspalveluiden kehittäminen ja koordinointi, ja siinä on niin kuin kaikki tiedetään, niin siinä on aika iso tuo kenttä. Hallinnollinen dia, meitä koskevassa laissa, niin annetaan perustehtäväksi edistää työikäisten osaamisen kehittämistä ja osaavan työvoiman saatavuutta. Ja mehän ollaan yksi osa tätä jatkuvan oppimisen parlamentaarista uudistusta. Tuossa vielä kertaalleen toi kohderyhmä, eli pääpaino tuolla työssä olevilla, mutta myös työvoiman ulkopuolella olevat ihmiset, se määritelmä on Tilastokeskuksen puoleltakin aika haastava, mutta haetaan sitä, että niin kuin työttömät eivät ole meidän palveluiden pääsääntöistä kohdalla. Me ollaan OPH:n erillisyksikkö ja suomeksi sanottuna tarkoittaa sitä, että me saadaan OPH:n tulostimilla tulostaa ja esihenkilöinen Kirsi Heiniviran lomat hyväksyy OPH:n pääjohtaja ja muuten olemme sitten TEM ja OKM tämmöinen hallinnonalojen välinen putiikki ja meillä on tuommoinen neuvosto, jossa on 15 jäsentä ja nyt kun meitä henkilökuntaa on kymmenkunta, niin 15 hengen neuvosto ja pari ministeriöä siihen, niin ohjausta saadaan varmasti ihan riittävällä tasolla. Neljä tehtävää tulee suoraan laista,
ensimmäisenä tosiaan tämä jo mainittu tietoneuvonta-ohjauspalveluiden kehittäminen ja koordinointi. Toisena sitten nimenomaan tästä jatkuvan oppimisen tai osaamis- ja työvoimatarpeen näkökulmasta niin ennakointitiedon analysointi. Kolmantena tämä täydentävän rahoituksen järjestäminen ja sitten tämä kaikki pitäisi tehdä ja tehdäänkin laajassa yhteistyössä, koska kenttä on niin iso ja meitä on vain 10. Karkolan Timo teki meille vähän pohjatöitä ja selvitystä ja nappasin häneltä tämän hyvän dian. Eli sitten ne suuret tavoitteet meidän toiminnalla, niin oikeastaan parikin näkökulmaa. Eli toisaalta niin kehitetään sitä työikäisen väestön osaamista, työmarkkinoiden dynamiikkaa sillä lailla, että erityisesti ne työttömyysjaksot olisi mahdollisimman lyhyiä tai sitten niitä ei tulisi ollenkaan. Eli ne rakennemuutosaloillakin niin siirtymät helpottuisi ja nopeutuisi ja ihmiset pysyisi ainakin osaamisen näkökulmasta niin työn syrjässä kiinni. Toisaalta tiedolla johtamisen lisäämistä niin varmana voi tehdä ja sitten koko jatkuvan oppimisen arkeistamista ja luonteistamista tuonne noin niin työelämään. Alempi iso tavoite, niin sitten osaamistason noston kautta niin haetaan tietysti sitä tuottavuutta koko yhteiskunnan kannalta. No sitten tälle vuodelle resursseja. Meillä on 42,8 plus 18,5 miljoonaa euroa koulutusosaamispalveluihin, kohderyhmätavoittamisiin, muihin tukitoimiin, ennakointiin, kehittämiseen, kokeiluihin ja niin edelleen. Budjetti on tälle vuodelle aika iso, koska viime vuoden budjetti on siirtynyt tälle vuodelle 2022 siitä syystä, että ensimmäiset rekrytoinnit tehtiin tammikuun alussa tänä vuonna ja sitten viime vuoden puolella on ollut käytännössä vain meidän johtaja täällä töissä. Ollaan 10 hengen tiimi tällä hetkellä. Itse asiassa eilen on avautunut 11 rekry ja tämä tarkoittaa siis sitä, että me ei yksittäistä oppijaa ohjata tai yksittäisen yrityksen kanssa palveluita tai hankkeita väännetä, vaan me rahoitamme ennakointiin perustuen tämmöisiä suuria kokonaisuuksia. No ennakoinnista Samuli Leveälahti meille sitä vetää ja hänellä on pitkä tausta muun muassa OPH:sta sitten tuon ennakoinnin tiimoilta. Yksi konkreettinen juttu siinä on tämä yhteisen tietoalusta kokonaisuuden suunnittelu ja toteutus ja siihen on luvattu tätä niin sanottua MVP:tä, eli olen ymmärtänyt, että ensimmäinen testattava versio niin tälle vuodelle. Idea on se, että tietoahan kertyy ja on olemassa paljon, mutta sitä tulkintaa ja analyysiä tästä jatkuvan oppimisen näkökulmasta ehkä vähän vähemmän. Haasteita aiheuttaa varmaan semmoinen kuin yhteismitallisuus, eli tietoa on siellä täällä tuolla ja vähän eri muodossa, kuinka saattaa niitä yhteen ja tehdä isompaa analyysiä ja toisaalta jakaa sen takaisin, että se on aluepaikallisia toimijatasolla niin hyödynnettävä. Juuri ennen Venäjän hyökkäyssotaa niin meni työmarkkinoiden osaamiskapeikot raportti oikolukuun, julkaistiin tuossa maaliskuun puolella ja siihen perustuu paljolti tämän kevään ensimmäiset rahoituskierrokset. No, allekirjoittanut edustaa ehkä eniten tätä yhteistyötehtävää täällä Jotpassa ja se varmaan kaikki tiedetään ja voi todeta, että kun ruvetaan verkostoja tai toimijoita miettimään jatkuvan oppimisen ja työllisyyden kentällä, niin ainakin tuhansissa se lasketaan ja nyt aika kivasti ollaan mielestäni päästy keskusteluyhteyteen monenkin toimijan ja verkoston kanssa. Eikä vähäisimpänä niistä juuri näitä elyjen vetämät alueelliset jatkuvan oppimisen työryhmät tai verkostot saadaan hirveästi tavallaan kerralla päästään kuulemaan alueiden näkemyksiä ja toisaalta saadaan sitten omaa viestiämme tietyllä lailla eteenpäin. No elyjen kanssa yhteistyössä myös muun muassa näiden hakujen sparrailuja ja ennen kaikkea sitten mahdollisten päällekkäisyyksien tunnistaminen tuossa rahoitusvaiheessa, koska niitähän me ei kukaan haluta. Tuossa kirjain yhdistelmiä, joka kuvaa sitten tätä meitä ohjaavan neuvoston
kokoonpanoa. En muista, tulikohan tuossa nyt ihan kaikki, mutta huomio siis siinä, että muutama ministeriö ja sitten käytännössä työnantajien ja elinkeinoelämän edustus siellä meitä ohjaa, toimivat erittäin hyvänä kanavana sitten molempiin suuntiin nekin. Tästä ehkä suurimmasta kokonaisuudesta, niin kuin ainakin volyymin puolesta, niin itse asiassa eilen tai alkuviikosta alkanut meillekin kirkastua, että missä se voisi olla se Jotpan paikka tuossa isossa kokonaisuudessa. Meille on siis annettu tämmöinen tehtävä kuin kehittäminen ja koordinointi. Kehittäminen voi olla helppoa, mutta koordinointi onkin sitten jonkinlainen savotta. Ja se, mikä päällimmäisenä nousee oikeastaan kaikilla, niin tarve olisi ennen kaikkea selkeyttää rooleja ja koota palveluita, jotka tähän kenttään liittyy. Ja yksi tai ehkä kiintein näkökulma tai yhteistyö niin on tuommoisen kuin JOT-kokonaisuuden kanssa. On siis OKM vetävä jatkuvan oppimisen ja digitaalisen palvelukokonaisuuden tämmöinen iso hanke. Pikkasen tiivistyjä tässä, mutta tahtoo sanoa sitä, että vuonna 2022 rahoitamme tämmöistä 5 laajaa kokonaisuutta, ja nämä on hyvin niin kuin sanotaan lavella pensselillä maalattu, jolloin se jättää meille niin kuin hyvällä tavalla valinnanvaraa tai niin kuin sitä reagointikykyä ja kohdentamismahdollisuuksia minnekä sitä rahoitusta suunnataan. Tuosta voi jokainen lukea noi teemat, ja niistä oikeastaan 3 ensimmäistä on nyt sitten tässä keväällä ensi maanantaina päättyvässä haussa niin olleet kärki. Tuolla alempana sitten on muun muassa näistä rakennemuutostilanteista selvitetään, että olisiko ja minkälainen rooli Jotpalla voisi olla. Toisaalta Ukrainan vaikutuksia on sitten ruvettu ennakoimaan ja pikkasen tekemään jo toimenpiteitäkin, ja tämä huono sana, eli aliedustettujen toimenpiteet, tutkimus, palvelupilotoinnit, niin nousee tänä vuonna erityisesti myös esille. No, rahoitustapana meillä on siis valtion avustukset, jolloin ammatillisen koulutuksen järjestäjät, yliopistot, vapaa sivistystyö voi olla hakijana, ja siitä meillä on haku tällä hetkellä käynnissä. Toivottavasti mahdollisimman moni on siihen törmännyt. Ja alkusyksystä tai oikeastaan varkain jo pikkasen nyt, niin meillä on mahdollisuus hankintatoimeen ruveta hyödyntämään, jolloin voidaan siis markkinoilta kilpailuttaa aika pistemäisiäkin hankintoja. Ja vielä kertaalleen maanantaihin asti siis haku auki 3 teemasta. Pandemia, lyhyt- ja pitkäaikaisvaikutusten hoito painottuen marakulttuuritapahtuma-alalle. Työvoiman saatavuuden edistäminen sote- ja vaka-aloilla, erityisesti tämmöiset täydentävät koulutukset ulkomaalaistaustaisille henkilöille. Ja sitten 3. tämmöinen digi- ja vihreä siirtymäteema, lavee iso kokonaisuus, ja rahoitetaan tuolla elpymisrahaston resursseja. No sitten, mukavasti tuli etukäteiskysymyksiä ja hyviä kysymyksiä, ja katsotaan minkälaiset on vastaukset. Ensimmäisenä on sotkusia ja pienintä fonttia oleva dia, mutta millä aikataululla avautuu syksyn rahoitushaut ja onko ennakkotietoa hakuteemoista? Tässä dialla nyt näkyy, mitkä oli ne rahoituksen kohdentamisen painopisteet tänä vuonna. Ja jos noin 3 ensimmäistä on nyt sitten keväällä jo avattu, niin syksyllä tulee varmasti painopiste olemaan vähintään jonkun verran näissä 2 viimeisessä. No, tämähän ei kerro välttämättä mitään, koska nämä on niin laveita, mutta meidän itse asiassa eilen iltapäivällä piti pikkasen jo linjata näitä teemoja ja toimialoja, kokonaisuuksia, mutta valitettavasti ei siihen vielä päästy. Hankintatoimi pyritään avaamaan alkusyksystä. Uusi valtionavustuskierros tulee syksyllä, mutta tarkempaa linjausta ei vielä ole, että mihin ja minkälaista, mutta tätä pyritään nopeuttamaan ja viestimään sitä heti, kun on mahdollista. Melkein 0 vastaus, mutta tämä on tilanne. No, mitä toivotaan alueelta?
No ainakin sitä, että niin kuin tietoa ja ennakointitietoahan kerätään valtavasti. Meidän ei kannata tai eikä halutakaan sitten tietenkään lähteä ikään kuin rinnalla keräämään samaa tietoa. Toisaalta ollaan pallotettu tuolla Raisa ja Pälvin ja kumppaneiden ryhmissä sitten jo niin kuin näkemyksiä, että osaamiskatveista, pullonkauloista, palveluiden pullonkauloista, toisaalta pyydetty muun muassa tuohon aliedustettujen tematiikkaan niin näkemyksiä ja vinkkejä toimivista käytännöistä. Ja mikä nyt sitten ehkä tässä rahoitushakuvaiheessa, niin tietysti ei välttämättä yllätä, mutta niin kuin, olisi hienoa, jos alueilla tai toimialoilla niin pystyisi ikään kuin tämmöisiä yhtenäisiä hankkeita rakentamaan, koska tänne päin näyttäytyy, että niin kuin jokaisella organisaatiolla on ehkä ne eri vahvuudet. Esimerkiksi vapaa sivistystyö on jossain mielessä varmasti tämmöinen erittäin hyvä tavoittamaan ihmisiä, matalan kynnyksen paikka, ja kun usein on se haaste, että kuinka saadaan ihmisiä koulutuksiin. No mitä sitten Jotpan lisäarvosta, niin yksi on tietysti toi ennakoinnin alusta, mistä pari sanaa sanoin. Siinä nimenomaan toi analyysin tekeminen, ei sekään yksin, mutta tuota tietoahan on, ja siitä analyysit ja toimenpiteet on varmaan niitä niin kuin sanotaan yhtä tärkeää tai vieläkin tärkeämpää kuin se itse ennakointi. Konkreettisimpana varmasti ne toimenpiteet ja suomeksi sanottuna rahoitus, jota voidaan kohdentaa nimenomaan työssä oleville aliedustettuihin muihin pullonkauloihin. Meidän mielestä toi meidän rahoitus on hyvinkin salliva. En tiedä, miltä se näyttäytyy sitten niin kuin hakijakunnalle noissa hakemusteksteissä. Hyviä käytäntöjä tietysti haetaan ja jaetaan. Varmasti jaatte niitä jo keskenään ja yli alueidenkin. Ja sitten ennen kaikkea ehkä tuosta aliedustettujen osallistumisesta niin tullaan tutkimus- ja vaikuttavuustietoa keräämään samoin kuin noista rahoitetuista osaamispalveluista. Ja sitten ehkä viimeisimpänä, ei vähäisimpänä eikä ainakaan helpoimpina, niin pyritään vahvasti noita tietoneuvonta-ohjauspalveluita niin selkeyttää. Ja tässä tosiaan, niin kuin sanottua, niin tämä on kyllä haastava kokonaisuus, mutta me nähdään, että se painopiste pitäisi olla tuossa selkeyttämisen suunnalla. No vinkit alueellisen yhteistyöympäristön vahvistamiseen jatkuvan oppimisen näkökulmasta, niin tuossa toisen maakunnan alueella kävin muistaakseni viime viikon lopulla ja siellä tämmöisiä pohdittiin, että niin kuin, onko yhteistä näkemystä alueen suurimmista haasteista tästä näkökulmasta, varmasti on, mikä olisi luontevia ja helpoin tapa tehdä sitä yhteistyötä ja ehkä tähän sitten kolmantena, niin tietysti aina haetaan niitä selkeitä palvelupolkuja, putkia. Ja meidän mielestä edelleen, niin Jotpalla on aika salliva rahoitus niihin katveiden paikkaamiseen. Ja varsinkin siltä osin, jos koetaan, että työssä olevien kohderyhmää käsitellään. Henna ja Raisa, hihkaskaa sitten, jos aika loppuu. Tässä ei monta diaa enää olekaan. Hyvin on. Millainen eri alueiden välinen yhteistyö tukisi jatkuva oppimisen kehittämistä, että myös valtakunnallisella tasolla. Niin se, mikä usein nousee, niin tietysti tämmöisistä ehkä pienempien toimialojen tai pienempien volyymien niin ylialueelliset osaamispalvelut, niiden järjestäminen tai toteuttaminen, niin varmasti on yksi. Ja tiedän, että paljon me kaikki tehdään sitä kollegoiden välistä yhteistyötä, varsinkin näin etäaikana sitten samassa teemassa eri puolilla Suomea työskentelevien kanssa. Ehkä se luonteva ja matalan kynnyksen yhteistyö ja siihen tavat, niin itse näen sen kyllä aika tärkeän. Pitkä kysymys. Miten Jotpa näkee alueiden kanssa tehtävän yhteistyö ja millä tasolla yhteistyötä tehdään? Ylimmässä bulletissa, niin oikeastaan kertauksena, niin meitä on 10 henkilöä täällä ja me tiedetään hyvin se, että maakuntien väliset erot ja
maakuntien sisäläisten tai seuna- ja keskusalueiden väliset erot on niin valtavia, niin meillä ei varmasti pysty olemaan se paras näkemys, ja eihän meidän kannata sitä niin kuin hankkiakaan, niin eiköhän se alueilla ole se paras tilannekuva ja näkemys niistä pullonkauloista, katveista ja näin päin. Millä tasolla tehdään? No nyt jos ajatellaan, että mentäisiin niin kuin puhtaasti oppilaitoskuntatasolla, niin se on varmaan liian pieni, koska silloinhan puhutaan varmaan tuhansista toimijoista. Ja yksinkertaisesti niin siinä on varmana liikaa, mutta se ei tietenkään mitään poissulje. Suuralueen käsitteestä voidaan puhua, itselle se ei avautunut. Ja varmaan on niin, että tämmöinen maakuntataso on tällä hetkellä luontevin lähtökohta. Ja varsinkin tuon ennakoinnin osalta, mutta tiedetään, että ihmiset ja työssäkäyntihän ei välitä mistään hallinnon rajoista, niin minusta kaikkea toimintaa pitää, tai jos ja kun tiettyjä aluekohdennuksia pitää tehdä, niin tulevaisuudessa pitää pyrkiä siihen työssäkäyntialueiden tunnistamiseen ja niiden kautta ongelmien ratkaisemiseen. Meitä rajoittaa vain kalenteri ja mahdollisimman luontevia ja matalan kynnyksen tapoja tälle yhteistyölle haetaan. Eli mitään ei ole suljettu pois, mutta varmaan kaikki ymmärtää, että jos yksittäistä kuntaa tai oppilaitosta kerrallaan tavataan, niin tulee kohtuullisen pitkät odotusajat sitten kaikille muille, jos jotpalle on niin sanotusti asiaa. Yhdistystoimijoiden kanssa yhteistyö ja nimenomaan tämä palkkatukiuudistus, kolmannen sektorin palkkatukea. Tästä pitää sanoa, että mä en ole ihan varma, ymmärsinkö täysin oikein, mutta luulen tämän palkkatukiasian ymmärtäväni tuolta tosiaan työllisyyskokeilussa. Olin sen 4 vuotta Tampereella töissä. Meillä pääpaino on noissa työssä olevissa henkilöissä. Ollaan tavattu satunnaisesti yhdistyksiä ja tähän nostin ehkä tuon vapaan sivistystyön, joka me nähdään ehkäpä tärkeänä toimijana erityisesti tuon ihmisten tavoittamisen ja hakevan toiminnan osalta. Ja hehän ovat meidän valtion avustuksiin niin hakukelpoisia rahoituksen saajaksi. Ja nyt en osaa sanoa, missä menee vapaan sivistystyön ja yhdistystoiminnan raja, mutta joku varmaan valaisee vielä tämän aamupäivän aikana. Maahanmuuttajien tutkintojen tunnistamisen edistäminen, eli toi nyt avoinna oleva valtionavustushaku, niin painottuu voimakkaasti juuri tähän ja erityisesti sote- ja vaka-aloilla. Ja tähän on siis vastaus, että kyllä. Minkälaista ennakointitietoa jotta voi tarjota alueelle ja millaista se tarvitsee alueelta, niin meillä pääpaino nimenomaan siinä analyysissä. Niin kuin tuommoinen datapohjainen tai siis tilastotietotilaukset on juuri meille tulossa. Ja tavallaan X varmasti siitä saadaan jyvitettyä sitä näkemystä sitten alueelle. Itse koen sen, että kun siellä yrityksiä, oppilaitoksia, yksilöitä alueella kohdataan, niin sieltähän sitä näkemystä ja tietoa tulee paljon eri haastatteluista, ja se olisi niin kuin pirun arvokasta, kun se saadaan ikään kuin yhteismitalliseen muotoon, ja ainakaan jotpan ei kannata sitä samaa ruveta kyselyillä ja selvityksillään keräämään siinä rinnalla, sitä en näe kyllä ehkä järkeväksi. Alueelliset tietysti tämmöiset niin kuin TKI- ja rakennemuutosnäkemyksethän on totta kai Business Finlandin ja muun niin valtakunnan tasolta niin saadaan sitä isoa kuvaa, mutta paikallisesti tai alueellisesti niin tuommoiset rakennemuutostilanteet, niin eiköhän se paras haju ole siellä alueella. No, että tämä ennakointitieto on hyödynnettävää, niin ainakin itse entisestä kokemuksesta ja muutenkin näkisin, että se pitää olla alueellisesti hyödynnettävää, jotta se on kiinnostavaa tai sitä voi mitään lisäarvoa saada. Aika tiukille meni Henna, mutta jäikö mulla vielä ylimääräistä aikaa? Kiitoksia. Se oli tehokas ja tarkka esitys ja taisi tulla noihin kaikkiin ennakkokysymyksiin vastaukset. Niin
hienoa. Me ehditään tässä uusia kysymyksiä, ei tässä vaiheessa varmasti kannata ottaa, että niihin kannattaa meidän palata sitten tässä myöhemmin tilaisuuden aikana, mutta että sinulla Jarno tuli tuossa esityksen aikana pari tällaista, mitä itse vähän mietit tavallaan tarkennuksia noihin termeihin, jos niitä haluat kysyä tai jos niihin haluaa joku niinku tarkentaa, niin ne ehditään ottaa tässä kyllä. Että se oli ainakin se seutukunta ja... Joo, tai suuralue oli toinen. Ja, kyllä. Joo, ja sitten tämä vapaa sivistystyö versus yhdistystoiminta, niin josko joku aamupäivän aikana valaisee vaikka chatin puolelle. Niin. Joo, sieltä Harrilla nousi käsi, niin ole hyvä, kommentoi vaan. Joo, mä jatkaisin tuohon, laitoin tuonne keskusteluun se, että mitä aiemmin me saadaan teemat, kohderyhmät, ihan jo ensi vuotta ajatellen aikataulutusta, milloin nämä haut tulee, niin oppilaitokset ja toimijat pystyy paremmin etsimään hyviä konsortioita, jo miettii jo hyvissä ajoin, siitä tulisi niin kuin tietyllä tavalla, niin kuin, nyt puhun oppilaitosnäkövinkkelistä, niin kuin oppilaitokset tämmöistä strategista rahoitus- ja yhteistyön kulmaa, että niin pian kuin vaan mahdollista, niin se OKM:llä tuppas olemaan vähän sellainen, kun oli nämä OKM-valtioavustukset, niitä pantattiin, ja me arvoteltiin korkeakouluissa, että mitähän sieltä mahtaisi tulla, ja se oli jotenkin niin kuin vähän erikoista. Toivottavasti toimii eri tavalla. Tämä on hyvä palaute, ja varmana ainakin tuo ensimmäinen avustus tuli ihan pirun äkkiä, ja työssä olevat työvoiman ulkopuolella ovat varmana se kohderyhmä, mutta se nyt ei vielä riitä mihinkään, eikä myöskään meidän ne vuosittaiset painopisteet, mutta olen ehdottoman samaa mieltä, että en näe syytä pantata muita kuin siltä osin, että jätetään omaa resurssia meille, mikäli tulee esimerkiksi nyt joku kolmas kriisi tai muu, mihinkä pitää nopeasti reagoida, mutta sehän ei ole mitenkään pois tästä etukäteissuunnittelusta. Hyvä, kiitoksia. Siellä Raisalla nousi vielä käsi, niin otetaan vielä Raisan kommentti tähän, ja sitten mie otan sen jälkeen kopia ja siirrytään tuonne eteenpäin pienryhmätyöskentelyyn, ennen kuin sitten palataan tänne yhteisesti ja jatketaan toki koko ajan tätä keskustelua näistä teemoista. Tuonne tuli myös toi Tuukka laittoi tuommoisen linkin tuonne luokituksiin, no niin siellä on tämä suuralue, niin voit vaikka kurkata sen sieltä, mutta ole hyvä Raisa. Tämä on tämä jatkuva oppiminen itselläkin. Kyllä. Se on hyvä tunnistaa ja tunnustaa ääneen. Hyvä esimerkki. Mutta Raisa, ole hyvä. Joo, koko ajan opitaan uuteen. Ne on aina hyviä päiviä, kun huomaa, että on oppinut jotain uutta. Oikeastaan tuohon vähän niin kuin, mitä Harri tuossa nosti aikaisemmin esille, ja viittasit tähän näihin kansanopistoihin, niin kuin vapaan sivistystyön toimijoihin ja sitten näihin yhdistyksiin, jotka nyt ei tietenkään ihan niin kuin sama asia ole. Mutta siellä kun on ne kohderyhmänä, on ne aliedustetut ryhmät, joista monien kanssa niin kuin esimerkiksi yhdistykset tekee yhteistyötä, niin siinä varmaan olisi yksi sellainen niin kuin yhteistyön paikka todellakin. Ja se, mitenkä hyvä on näiden hakemusten näkökulmasta se, että siellä on niin kuin jostain kerrottavissa hakemuksista, kenen kanssa sitten se... teillä niin kuin tukikelpoinen rahoituksen hakija niin tekee yhteistyötä, kenen kanssa se on sitä hanketta suunnitellut ja kuka on mukana sitten sillä toteutuksessa? No tuon rahoitustiimin puolesta taas en uskalla ainakaan luvata, mutta eikö se keskimäärin niin kuin nähdä hyvänä, mutta se ei ole mikään vaatimus, että ainakin niin kuin omista kokemuksista ja itsekin tietysti hankkeita joskus hakeneena, niin tavallaan jos kärjistää, niin jollain alueella elinkeinopuoli voi olla se, joka tunnistaa parhaiten ne alueen työnantajien tarpeet tai sen tulevat tarpeet. Ja sitten esimerkiksi joku ihan muu toimija on paras haalimaan niitä oppijoita tavalla X sinne opintoihin, niin varmasti se ei ainakaan huononna, mutta ei ole mikään niin kuin kriittinen peruste. Nyt se meni siihen jargoniksi, eikö meillä ole Henna, eikä paras aika nyt sitten lopettaa.
No jos itse näin koet, niin se on varmasti, luotan, että jokainen tiedät parhaiten. Mutta hyvä, tässä saatiin niinku hyvä alustus aikaiseksi ja tulkitsen, että siellä on kysymyksiä ja ajatuksia kuulijoilla herännyt, mikä on tietysti tässä vaiheessa tarkoitus, niin tässä nyt meidät johdattelen sit eteenpäin tähän päivän tai aamupäivän jälkimmäiseen osioon, eli jatketaan tästä tätä tilaisuutta, sit siirrytään pian tuonne, tai te siirrytte tuonne pienryhmätiloihin noin tuommoiseksi reiluksi puoleksi tunniksi, niin jatketaan siellä, tai pääsette jatkamaan tätä keskustelua, ja ohjeistan tämän osion tarkemmin tuossa hetken kuluttua. Ja sen jälkeen palataan sitten vielä tänne kaikki tähän yhteiseen tilaan, ja jatketaan siitä sitten keskustelua vielä vähän eteenpäin, ja tämän jälkimmäisen osion ohjeistan sitten, kun tänne kaikki on palannut. Ja tosiaan tässä taisi muutama tulla vielä linjoille vähän tässä esityksen aikana, niin tosiaan olen Henna Johansson ja tätä työskentelyosiota sitten fasilitoin Raisan ja kumppaneiden pyynnöstä. Eli tässä nyt tosiaan tämä tilaisuus on tämmöinen osallistava, eli saatiin nyt Jarnolta hyvät alustukset, mutta tietysti nyt tarkoitus on, että pääsette kaikki ääneen ja myös niin kuin puhumaan tästä alueen paikallisesta näkökulmasta, niin kuin Jarnokin toi esiin, että alueella on se paras tieto, niin ihan hyvä Jarnonkin kuulla ja nähdä sitä, että mitä keskustelua ja ajatuksia täällä niin kuin nousee. Eli tämä tilaisuus tänään on tämmöinen keskustelu, ideointi ja ajatusten jakamisen tilaisuus, ja tämän myötä sit rakentuu tämmöinen kirkastettu nykytila tästä toimintaympäristöstä ja mahdollisista kehitystarpeista. Ja tässä on vähän tällaista lupausta siitä, että mitä meillä on aamupäivän jälkeen kasassa. En käy näitä nyt yksittäin läpi, mutta nämä nyt tosiaan perustuu näihin, mitä Raisa ja Nupposen Mari, Suhosen Mari ja sitten Tuukka on tässä valmistelun aikana tuonut esiin, että mitä tässä olisi niin kuin hyvä tämän aamupäivän aikana saada kasaan. Ja sitä myöten perustuu tietysti niihin teidän tarpeisiin, mitä on varmasti tullut esiin eri näissä yhteistyöfoorumeissa ja työryhmissä, mitä tähän jatkuvaan oppimiseen liittyy. Ja tietysti kaikissa organisaatioissa, ketkä olette näissä teemoissa mukana. Ja sen ehkä voisi vielä todeta, että tosiaan tämä tilaisuus on vähän tämmöinen tietyllä tapaa vapaamuotoinen, tämmöinen niin kuin jatkuvan oppimisen kokoontumispaikka, eli tämä ei ole mikään tämmöinen, ainakaan toistaiseksi, ei ole niin kuin sillä tavalla pysyvä ryhmä, eli ei ole mitään mandaattia päättää mitään tai valita tässä tilaisuudessa, niin senkin takia kannattaa nyt hyödyntää tämä tilaisuus niin kuin hyödyksi, eli tässä nyt voi hyvin vapaasti jakaa kaikkia ideoita ja niin kuin kuunnella muita ja sitä kautta sitten viedä niitä ajatuksia sitten sinne omaan arkityöhön ja muihin niihin yhteistyöryhmiin. Mut palataan sitten tuossa tilaisuuden loppupuolella siihen, että olisiko kuitenkin syytä jatkaa tällä porukalla näitä kokoontumisia, ainakin silloin tällöin. Mutta tässä nyt tästä pienryhmätyöskentelyn ohjeistuksesta, eli siirrytään sinne. Minä laitan tänne chattiin teille linkin, mitä kautta pääsette myös te sitten kurkkaamaan tuon ohjeistuksen. Eli tämä linkki on nyt ihan se sama kuin mikä on sitten tämä ennakkotehtävän linkki. Eli täällä on tämä dia 7, kannattaa vaikka sinne hypätä. Eli kohta siirrän teidät tuonne pienryhmiin, 4-5 hengen pienryhmiin. Niin ensimmäisenä kun menette sinne ryhmään, niin valitkaa itsellenne kirjuri, ettei se vaan unohdu. Ja käykää sitten ihan tämmöinen vapaamuotoinen keskustelukierros. Tai keskustelukierroksia ehditte varmaan siinä käymään, eli se reilu puoli tuntia on aikaa, niin et mikä teillä niin kuin tässä hetkessä, nyt kun te olette kuunnellut muun muassa tätä Jarnon esitystä ja ehkä lukenut vähän noita muidenkin antamia vastauksia tuonne ennakkotehtäviin ja kysymykseen, niin mikä teillä tässä hetkessä nousee niin kuin mieleen liittyen tähän toimintaympäristön vahvuuksiin, mahdollisuuksiin, uhkiin tai heikkouksiin?
Ja voitte tässä ihan silleen tosiaan hyvin vapaamuotoisesti miettiä, että mikä teillä nousee. Eli voi olla niin kuin tämän paikallisen toimintaympäristön näkökulmasta tai sitten keskittyen enemmän sinne valtakunnalliseen tai alueiden väliseen yhteistyöhön tai niin kuin puhtaasti tähän Jotpan kanssa tehtävään yhteistyöhön. Mutta ihan mikä teillä kullakin nousee, niin niitä voitte sit siellä ryhmissä tuoda esiin. Ja tosiaan hyödyntäkää niitä teidän tuota ennakkovastauksia, mitä olette itse koonnut, ja sieltä, jos on muiden vastauksista herännyt ajatuksia, niin hyödyntäkää ilman muuta niitäkin, että kopioida ja lainata saa ihan vapaasti. Joo, siellä joku jo näköjään maalaakin ja kopioi tuota ohjeistusta, se on ihan hyvä, mutta toki teillä tähän sitten on se linkki koko ajan käytössä. Ja täällä on sitten tämä nyt erityisesti siellä sitten kirureille, niin muistatte sen, että kuka siihen sitten tehtävään siellä päätyykään tai ilmoittautuu, niin kun te menette sinne ryhmiin, niin te olette tietysti ryhmä 1 ja ryhmä 2 tai huone 1 ja huone 2 ja niin edelleen, niin sitten täällä on nimettynä nämä pohjat kunkin ryhmän mukaisesti, niin valitsette sen oman huoneen numeron ja sitten siinä keskustelun aikana niin kiruri sit kirjaa tänne niitä teidän ryhmän olennaisia huomioita, mitä siellä keskustelun aikana nousee. Ja kiruri tietysti voi niinku käyttää valtaansa ja sinällään valita itse, että mikä on olennaista. Tai sitten voitte siinä ryhmässä vielä keskustella, että mitä tänne te nostatte. Ja sitten siinä tämän pienryhmätyöskentelyn lopuksi, niin siinä on sitten semmoinen itsenäinen tutustumishetki niin, että jokainen sitten täältä käy itsenäisesti lukemassa nämä, että mitä muut ryhmät on tänne kirjannut. Eli tätä kautta pääsette sitten näkemään, että mikä siellä muissa ryhmissä on noussut esiin, että onko ne samoja teemoja kuin teidän ryhmässä vai onko siellä sitten kenties eri ajatukset noussut esiin. Eli sitten kun palataan yhteiseen tilaan, niin jatketaan siinä sitten keskustelua suoraan eteenpäin, et ei käydä siinä vaiheessa enää mitään tällaista niin kuin kierrosta kunkin ryhmän tiivistelmistä, vaan tosiaan tämän itsenäisen tutustumisen kautta sitten pääsette niihin tutustumaan. Mutta oikeastaan ei minun puolesta ei tämän tarkempia ohjeistuksia, ja minä nyt tämän jälkeen lopetan tuon tallennuksen, eli lopputilaisuutta ei tallenneta, niin voitte siellä tosiaan kommentoida ja keskustella ihan sillä tavalla, tietäen, että ei tallenneta, mutta onko kysymyksiä ennen kuin siirrän teidät tuonne pienryhmätiloihin? Ja me varmaan automaattisesti siirrytään sitten silloin 94. Joo. Kyllä, joo. Minä laitan sitten vielä muistutusta myös tuosta, että muistakaa niihin tutustua niihin muiden ryhmien tiivistelmiin, niin ei sinällään tarvitse kirurinkaan aikataulusta huolehtia. Mutta jos ei muita kysymyksiä, niin minä määritän nyt teidät tuonne, tai siis avaan nämä pienryhmätilat, niin te sinne pian siirrytte. Ja siinä taitaa pari olla, jotka ei siirry, niin minä teidät manuaalisesti vielä sit siirrän ryhmiin. Niin. Eli taitaa Anne ja Mirja olla sieltä, mutta muut kyllä sitten siirrytte. No niin. Sieltä muut on siirtynyt, niin pieni hetki, en pääse teitä valitettavasti vielä, Anne ja Mirja, kun tämä täällä latailee näköjään. No niin, nyt pääsen teidät lisäämään. No niin, nyt Annekin siirryt.